No niin, tervetuloa kaikille Yrityskaupaksi-hankkeen Yritykset kuntoon koulutusohjelman tietoiskuun. Ja meillä on ilo saada tänään koulutuksesta vastaavan Vuopalan Kaisan Rastor-instituutista kertomaan tästä koulutuksesta. Kysymyksiä voi laitella tuonne chattiin, tai sitten Kaisalle sopii myös, että voi keskeyttää kesken esityksen ja kysyä siinä, jos tulee semmoinen. Ja lopussa jätetään aikaa sitten myöskin kysymyksille. Niin tämä pitemmittä puhetta, niin lava on Kaisa sinun, ole hyvä. Kiitos Markus ja oikein hyvää huomenta kaikille minunkin puolesta. Ja tosiaan kysykää ihan rohkeasti sieltä asioita. Mä en nyt kun on tämä esitystila päällä, niin en näe, jos nostatte sieltä käsiä tai yritätte hihkaista muuten, niin avatkaa reilusti vaan mikkiä ja ottakaa puheenvuoroa, niin ei haittaa ollenkaan sitten. Mutta pääasia, että kysytte, jos jotakin asioita on siellä mielen päällä. Ja tosiaankin tietoiskusta on kyse, niin lähdetään saman tien liikkeelle, eli yrityskuntoon koulutuksesta ja Keski-Suomen yrittäjille tällaista mahdollisuutta tarjotaan. Ja vielä sen verran tsekkaa, että vaihtuhan dia nyt sitten, että toimii varmasti tämä esitys. Hyvä juttu, silloin toimii kaikki. Eli yrityskuntoon ja tietenkin yrityksenhän pitäisi olla aina myyntikunnossa, eli oletpa sitä sitten myymässä tai ei välttämättä tarvitse olla niitä myyntiajatuksia, vaan aina sen oma yritystoiminnan pitäisi olla myyntikunnossa niin sanotusti. Eli pitäisi olla kannattavaa liiketoimintaa ja pitäisi olla sen toiminnan tavoitteellista ja suunnitelmallista ja siellä pitäisi olla oikeita resursseja ja niitä pitäisi osata hyödyntää oikealla tavalla ja pitäisi olla toimintamallit ja prosessit kunnossa, eli kokonaisuudessaan pitäisi olla tämmöistä kannattavaa ja menestyvää yritystoimintaa. Eli siinä mielessä tuo myyntikunnossa oleminen niin kuin pätee ihan kaikkeen yritystoimintaan. Ja niinpä tämän koulutuksen tarkoituksena onkin sitten kehittää sitä omaa yritystoiminnan tuloskuntoa ja kasvattaa sitä omaa yrityksen arvoa. Ja kenelle tämä koulutus on suunnattu, niin kaikille keskisuomalaisille yrittäjille, jotka haluaa kasvattaa sitä omaa yrityksen arvoa, lähteä kehittämään sitä liiketoimintaa, yritystoimintaa, sitä yrityskuntoa. Ja sitten tietenkin varautua niihin mahdollisuuksiin, että jos siellä sitten sattuukin jossain vaiheessa se potentiaalinen ostaja kohdalle, niin hän sitten kiinnostuisi juuri siitä sinun yrityksestä ja se yritys olisikin sitten niin sanotusti myyntikunnossa, mutta välttämättä se myynti ei tarvitse olla ajankohtaista tässä ja nyt, vaan se tilaisuushan voi sattua siellä sitten kohdalle vähän niin kuin arvaamattakin, että vaikka et ole välttämättä ajatellutkaan myyä sitä yritystoimintaa, mutta voi ilmaantua se potentiaalinen ostaja, joka sitten kiinnostuukin siitä sinun liiketoiminnasta. Ja koulutuksen aiheessa niin lähdetään liikkeelle ensinnä siitä, että mikä se yrityksen tämänhetkinen tilanne on. Eli analysoidaan ja perkataan sitä yrityksen nykytilannetta ja lähdetään miettimään niitä tavoitteita, että mitkä ne tavoitteet sinne tulevaisuuteen on. On se sitten se yrityksen myynti mahdollisesti jossain vaiheessa tai sitten se yritystoiminnan kasvu ja kehittäminen. Eli ne voi ihan yhtä hyvin olla sitten tämmöisiä kasvu- ja kehittämistavoitteita myös. Ja tietenkin sitten se strategia ja toimintamallin rakentaminen niin kuin siihen, että päästään niihin tavoitteisiin, mitä sinne toimintaan on asetettu. Sitten siellä on tietenkin hirveän tärkeää myös yhtiömuodon mukaisesti sitten tarkastella sitä hallitus- ja omistajatyöskentelyä, eli onko se ihan ajan tasalla ja onko siellä sitten mahdollisesti jotakin kehittämistarpeita. Resurssit on aina keskiössä, eli onko meillä sellaisia resursseja siellä yritystoiminnassa, mitkä niin kuin on niitä olennaisia, onko ne kaikki tehokkaassa käytössä ja voitaisiko me vielä jotenkin sitten optimoida sitä resurssipuolta myös. Sitten tietenkin ihan yrityksen sisäiset toiminta- ja johtamisprosessit, ne on niin kuin keskiössä aina, eli että toiminta on tehokasta ja tuloksellista ja johdetaan sitten myös tavoitteellisesti ja niiden strategisten tavoitteiden mukaisesti sitä toimintaa. No sitten myös talouspuoli, se on erittäin merkittävässä roolissa aina meillä siellä yritystoiminnassa, eli se yrityksen taloudellisen arvon määrittäminen tietenkin siinä tilanteessa, jos mietitään sitä myyntiä, mutta sitten myös kaikki kulupuoli, kustannukset, kannattavuus, sitten ehkä niitä pääomarakenteen ja taseen
lukuja, että onko siellä jotakin muutostarpeita ja miten me saataisiin sitä toimintaa vielä sitten kehitettyä ja kasvatettua mahdollisesti. Ja ainahan se kasvukaan ei tietenkään ole se ykkösprioriteetti siellä. Siellä voi olla se toiminnan niin kuin sellainen, tai semmoinen hillitty kasvu, hallittu kasvu, puhutaan ennemminkin siitä, että aina se välttämättä se hirvittävä isokan kasvu ei ole se paras vaihtoehto, mutta kuitenkin sillä, että se liiketoiminta on niin kuin kannattavaa ja se yrityksen talous on niin kuin terveellä pohjalla. Ja sitten tietenkin yrityksen taloushallinnon niin kuin dokumentit ja kaikki tällainen pitäisi olla myös sitten kunnossa siinä, jos ajatellaan sitä yritystoiminnan myyntiä jossain vaiheessa. Sitten yhtiömuodot voi olla myös sellainen kysymys, mikä voi tulla kysymykseen, että onko yhtiö sellaisessa yhtiömuodossa, mikä on niin kuin se optimaalinen vaihtoehto sitä myyntiä ajatellen esimerkiksi, tai jos toiminta kasvaa, niin pitäisikö silloin sitten miettiä mahdollisesti vaikka yhtiömuodon muuttamista, että vaikka osakeyhtiöksi tai näin esimerkiksi. Eli hyvin kattavasti käydään sitä yrityksen elinkaarta siellä läpi ja sitten tartutaan niihin kehittämiskohteisiin, mitä siellä omassa yritystoiminnassa on. Sitten koulutuksen toteutuksesta, eli meillä on täällä 2 asiantuntijakouluttajaa mukana, eli 2 kouluttajan kesken on jaettu ne niin sanotut koulutusosuudet, ja teoriaosuudet tulee videotallenteina osittain, jotta sitten noihin varsinaisiin koulutusosuuksiin jää sitten enemmän aikaa siihen keskusteluun ja tällaisiin niin kuin työpajaosuuksiin, eli siellä voidaan sitten syvällisemmin vielä käsitellä ja purkaa niitä asioita, ja sitten tuonne videotallenteisiin on myös helppo palata ja kerrata sitä teoriaa sitten sieltä, koska voi olla paljonkin sellaista asiaa, mikä on sitten vieraampaa ja uudempaa, niin se välttämättä, että kuulee sen kerran, niin sitä ei ehdi sitä tietomäärää kaikkea sisäistää siinä samalla kertaa, niin sitten on hyvä, että voi myös palata sinne tallenteelle ja vielä pohtia sitten rauhassa niitä asioita, että mitähän nämä niin kuin tarkoittaakin sitten siinä minun yritystoiminnassa. Sitten on analysointi- ja kehittämistehtäviä, eli viedään ihan sinne omaan yritystoimintaan ne opit, mitä siellä koulutusosuuksissa sitten tuleepi, eli lähdetään analysoimaan ja kehittämään sitä oman yrityksen toimintaa ihan sitten tämmöisten konkreettisten tehtävien ja harjoitteiden kautta. Ja sitten lisäksi on vielä tämmöinen henkilökohtainen sparraus, jossa pääset sitten asiantuntijakouluttajan kanssa niin kuin keskustelemaan jostakin aiheesta, mikä sitten askarruttaa sinua siellä omassa tilanteessa kaikista eniten. Ja aikataulusta sen verran, että startti on tuossa 16.9. Suurin piirtein kerran kuukaudessa on sitten tuo koulutusosuus ja tuolla tammikuun 13. päivä sitten viimeinen, eli 5 noita koulutusosuutta, ja sitten aina noiden koulutusosuuksien välissä on niitä tehtäviä ja harjoituksia sekä sitten myös sitä sparrausta. No sitten tuossa on ihan muutamia palautteita. Me ollaan nyt 1 kerran toteutettu jo aikaisemmin Keski-Suomen yrittäjien kanssa tämä koulutus, ja oikeastaan sitten se osallistujien kertoma on aina sitä, mikä niin kuin varmasti antaa sitten niin sanotusti lihaa luitten ympärille, eli niitä asioita, että mitkä siellä on niin kuin koettu hyvänä ja hyödyllisinä ja miksi kannattaa sitten lähteä miettimään myös sitä osallistumista. Eli kouluttajilta on tietenkin saanut niin kuin vastauksia niihin kysymyksiin ja niihin asioihin, mitkä siellä omassa ajatuksissa askarruttaa, ja he ovat antanut käytännön vinkkejä. Ja esimerkiksi tuo nousi aika monessa kohtaa, että sai niin kuin ihan sellaisia käytännön vinkkejä siitä, että miten siitä omasta yrityksestä saa myyvemmän ja houkuttelevamman ja miten sen ostaja saa niin kuin paremmin kiinnostumaan sitten siitä kyseisestä liiketoiminnasta. Sitten asioita käsiteltiin ja keskusteltiin, eli ei vain ollut sitä teoriaa, vaan mentiin tosiaan sinne käytännön tasolle, ja silloinhan ne asiat lähtee kirkastumaan ja ne omat ajatukset ja tavoitteet monesti selkiytyy myös. Eli kun saadaan niitä käytännön ohjeita ja vinkkejä siihen kehittämistoimintaan ja sitten niihin jatkotoimiin, niin aina se, että jonkun kanssa pääset asiasta keskustelemaan, niin se yleensä avaa sitä asiaa syvällisemmin ja ne omat tavoitteet ja ajatukset myös sitten selkiytyy siinä samalla.
Sitten asiantuntijakouluttajista tuli esille se, että he olivat osallistavia ja vuorovaikutteisia, eli eivät vain niin kuin puhuneet teoriaa, vaan oikeasti niin kuin keskustelivat asioista ja haastoivat ja sitten antoivat mahdollisuuden siihen vuorovaikutteisuuteen, ja se on tietenkin tärkeää se kokemusten jakaminen sitten myös. Sitten se koettiin hyvänä, että ei ollut liian montaa asiantuntijaa, eli oli 2 kouluttajaa tässä aiemmassakin ohjelmassa, eli silloin niin kuin pääsee paremmin tutustumaan jo niihin kouluttajiinkin ja on sitten ehkä semmoinen turvallisempi ilmapiiri, kun se kouluttaja ei vaihdu koko ajan, niin siinä sitten tutustuu myös paremmin ja kouluttajalla on myös sitten se tuntuma niistä osallistujista, että tietää paremmin heidän tilanteen. Kehittämistehtävät koettiin hyvinä myös, eli siellä tuli sitten se käytännönläheisyys mukaan ja tietenkin se, että kun siellä käsitellään niitä oma yritystoiminnan asioita, niin se konkretia tulee sitä kautta ja sitten niitä asioita tuli aidosti niin kuin ajateltua ja pohdittua sitten niiden tehtävien myötä. Lähitapaamiset koettiin antoisina, eli siellä syntyi niitä keskustelutilanteita, sai sitä vertaistukea ja sitten pystyi jakamaan niitä ajatuksia ja kokemuksia, että mitä itse kullakin siellä sitten oli mielessä. Ja miksi sitten kannattaisi osallistua tähän koulutukseen, niin koulutuksen aikana syntyy tämmöinen myyntikunto-osaamisen salkku, eli opit analysoimaan sitä omaa yrityksesi nykytilannetta ja kehittämään sitä myyntikuntoon, jos se myynti on siellä mielessä, että mahdollisesti jossain vaiheessa haluat myydä se oma yritystoiminta. Ja varmista tietenkin sitä kautta sitten, että se yrityksen arvo kasvaa ja kiinnostaa niitä osallistujia. Ja saat sitten selkeä reittikartta siihen oman yritystoiminnan kehittämiseen, eli luot niitä konkreettisia työkaluja, joiden avulla sitten se yrityksen tulos- ja toimintamalli paranee. Asiantuntijoilta saat sparrausta, saat henkilökohtaista ohjausta ja tukea siihen oman kehitystyösi edistämiseen, eli voit vaihtaa ajatuksia ja saat niitä hyviä neuvoja ja vältät mahdollisesti niitä sudenkuoppia, mitä siellä matkalla sitten voi tulla vastaan, kun sinulla on sitä tietoa enemmän ja voit hyödyntää sitten sen asiantuntijoiden kokemuksen ja osaamisen. Ja tosiaankin voi hyödyntää myös ilman myyntiaikeita, eli samat kehitysmenetelmät tukee myös yrityksen kasvua ja vahvistaa sitä liiketoimintaa, eli se myynti ei tarvitse olla se prioriteetti 1 tässä vaiheessa, vaan se voi olla myös se yritystoiminnan kehittäminen. Ja pystyt myös sitten osallistumaan joustavasti etäyhteydellä. Toki tässä on niin kuin lähitapaamisiakin ajateltuna, mutta sitten se, että jos sulla on se tilanne, että et joskus pääsekään, niin pystyt myös etäyhteydellä paikasta riippumatta osallistumaan, niin se osallistuminen on myös sitten joustavaa. Ja yrityskauppaan valmistautuminenhan voi tuntua monimutkaiselta prosessilta. Voi olla paljon mielessä kysymyksiä ja asioita, että osaanko mä tehdä kaikki oikein ja osaanko mä huomioida kaikki tarvittavat asiat ja mistä mä lähden liikkeelle ja miten mun kannattaisi niin kuin tässä prosessissa edetä. Niin tämän koulutuksen kautta just saat sitä omaa työsalkkuasi kasvatettua siltä osin, että pystyt paremmin sitten miettimään niitä asioita ja saat ihan niitä käytännön vinkkejä ja neuvoja, että miten kannattaa siinä asiassa lähteä etenemään. Ja sitten monesti voi olla niin kuin sekin, että pohtii sitä, että onko valmis myymään sitä omaa yritystoimintaa, joka on se oma elämäntyö ja uskallanko mä niin kuin sanoa ääneen, että olen myymässä sitä omaa yritystoimintaa, että mitä se esimerkiksi se naapuri tai kilpailija ajattelee nyt siitä, että kun mä lähden myymään sitä omaa yritystoimintaa ja sanon sen julkisesti ääneen, että siellä on paljon tämmöisiä isoja kysymyksiä, mitä varmasti pohtii ja miettii siellä mielessä, että osaako toimia oikein ja sitten mistä saa sitä apua. Sitten tietenkin se epävarmuus just, että tunnistaako se yrityksen myynnillisen arvo ja tietääkö, että mitä siellä on myytävää siinä omassa liiketoiminnassa tai yritystoiminnassa, niin se on tietenkin myös semmoinen tärkeä kokonaisuus ymmärtää ja tämän koulutuksen myötä saa sitten oppia myös siihen, että mikä se yrityksen arvo on ja mitkä siellä on ne myytävät elementit. Ja asiantuntijoita on tosiaankin 2 meillä. Nurlundin Jorma vastaa täällä sitten tästä yritystoiminnan analysointipuolesta, siitä strategian luomisesta, sitten hallitus- ja
työskentelyosuudesta ja sitten näistä resursseihin ja toiminta- ja johtamisprosesseihin liittyvistä asioista. Jormalla on pitkä historia ja tausta yritysten myynnissä ja ostamisessa ja on ollut paljon näiden asioiden kanssa tekemisissä, eli on hyvin vahvaa osaamista ja myös on ihan sitten mentorina toiminut tämmöisissä yrityskauppatilanteissa. Talouspuolella asiantuntijana on Päivi Nummi ja hänellä myös on pitkä kokemus yrityksen omistukseen, myyntiin, arvonmääritykseen liittyvistä asioista ja on paljon hoitanut tämän tyyppisiä toimeksiantoja ja Päivin niin kuin osaamista on sitten tämä talouspuoli, eli sinne talouden puolelle saadaan sitten Päivin kautta sitä oppia. Ja tosiaankin kannattaa lähteä miettimään sitä tulevaisuutta ja lähteä rakentamaan sitä yrityskuntoon ja olla sitten mahdollisesti valmiina, jos sieltä se potentiaalinen ostaja sitten ilmestyykin, joka mahdollisesti haluaisi sen teidän liiketoiminnan jossain vaiheessa ostaa. Lisätietoja saa koulutuksesta tietenkin Markuksen kautta ja toki sitten minultakin saa tarvittaessa lisätietoja ja täällä meillä oli sitten vielä tuo ilmoittautumislinkkikin niin sanotusti.